kaupunginvaltuuston kokous, ja tässä ennen kuin aloitetaan kokous, niin huomautan vielä, että tämä taas striimataan tämä kokous kuten ennenkin, ja myöskin se tekstitetään sinne striimauksen yhteydessä, että käytätte sitten sellaisia puheenvuoroja, että ne tekstityksetkin on ihan siistejä, niin kuin nyt tässä on yleensäkin käytetty, ja meillä on ollut isoja ongelmia, että oikein hyvinhän nämä on mennyt, mutta joka tapauksessa näillä sanoilla niin kokous on avattu. Lähdetään nyt ensin todetaan läsnäolijat ja sihteeri lukee taas tuolta läsnäolijat ja jokainen sitten vastailee. Ole hyvä sihteeri. Andreen Mikko. Paikalla. Kiitos. Arola Mika. Paikalla. Attender Juha. Paikalla. Kiitos. Parti Johan. Paikalla. Kiitos. Bruce Marianne. Paikalla ollaan. Kiitos. Duva Kimmo. Paikalla ollaan. Kiitos. Eerola Juho. Olen paikalla. Kiitos. Elo Jari. Tiutinen kuulee ja paikalla ollaan. Kiitos. Elomaa Jari. Paikalla. Kuudenjön Mette. Paikalla ollaan. Kiitos. Haarala Anniina. Paikalla. Kiitos. Harkko Miia. Paikalla ollaan. Kiitos. Heikkilä Anne. Onko Anne? Paikalla. Kiitos. Hirvonen Pasi. Paikalla. Kiitos. Hodju Juhani. Paikalla. Kiitos. Honper Mia. Olen. Kiitos. Hurtta Pia. Paikalla ollaan. Kiitos. Hyyryläinen Antti. Paikalla. Kiitos. Iivonen Tommi. Paikalla, mutta näkyykö? Näkyy kyllä, kiitos. Kiitos. Kekkonen Olli. Paikalla. Kiitos. Koski Matti. Läsnä. Kiitos. Kotiniemi Topias. Täällä ollaan. Kiitos. Lehtomeri Maria. Kyllä, täällä. Kiitos. Levonen Vesa. Joo, paikalla. Näkyykö? Kyllä näkyy. Kiitos. Lopperi Jukka. Paikalla ollaan. Kiitos. Mielonen Joona. Paikalla. Kiitos. Montonen Tiina. Paikalla. Kiitos. Mustonen Lasse. Paikalla. Kiitos. Niininen Kari. Paikalla. Kiitos. Paananen Jani. Paikalla. Kiitos. Paatero Sirpa. Paikalla. Kiitos. Pekkola Juhani. Joo, hyvää iltaa kaikille. Kiitos. Pietiläinen Petri. Kotona ollaan. Kiitos. Piipari Huopila Saila. Paikalla ollaan. Kiitos. Pippo Pekkola Seija. Paikalla. Näkyykö teidän kuvaa sieltä? Okay.
uusi yritys. Katsotaas nyt. No niin, nyt näin. Okei. Okay. Kiitos. Pirinen Riku. Paikalla olla. Kiitos. Posti Pekka. Paikalla. Saako Pekka kuvan näkyviin? Kyllä minä omasta mielestäni niin näen oman kuvani koko aika, että kyllä se pitäisi olla. Kokeillaan uudestaan, laitetaan kiinni ja avataan uudestaan. Auttaako yhtä? No auttaa. Nyt näkyy. Kiva. Kiitos. Noniin. Rajantie Irma. Paikalla. Ristiniemi Sami. Paikalla. Kiitos. Romppanen Pirjo. Olen. Pirjo, kuvan näkyy. No niin, kiitos. Näkyykö nyt? Nyt näkyy. Joo, äskenkin se vilahti, mutta meni pois. Joo. Saastamoinen Markku. Paikalla. Kiitos. Salminen Mika. Paikalla. Kiitos. Sipapo Samuli. Paikalla ja kuva tulee viiveellä, jos tulee. No nyt ne. Näkyykö kuva? Kyllä, kiitos. Silvalla Suvi. Onko Suvi Silvalla siellä? Suores Kim. Paikalla. Kiitos. Suomi Minna. Paikalla. Kiitos. Tiilikainen Anu. Paikalla. Kiitos. Tujula Pirjo. Paikalla. Kiitos. Van Wontergen Freddy. Paikalla. Kiitos. Virtanen Sami. Paikalla ollaan. Kiitos. Välipakka Pentti. Saksassa ollaan paikalla. Kiitos. Sitten oli kaupunginjohtaja Esa Sirviö. Paikalla. Kiitos. Ja Sanna Koskimies oli paikalla. Kaupunkisuunnittelujohtaja Markku Hannonen. Paikalla. Kiitos. Talousjohtaja Pietu Mänttäri. Ei ole paikalla. Yhteyspäällikkö Kari Makkonen. Paikalla ollaan. Kiitos. Ja Päivi Laakkonen on paikalla. Ja sitten nuorisovaltuuston jäsenet. Olivia Lahtinen, onko paikalla? Ei taida olla. Tiia Räihä. Ei taida olla myöskään paikalla. Eli tämän mukaan olisi 50 valtuutettua paikalla. No niin, merkataan meidät kaupunginhallituksen jäsenetkin vielä. Kyllä ne on merkattu, mutta on, paikalla on 50 valtuutettua. Ja poissaolosta ovat ilmoittaneet Mervi Haakana ja Jarno Haagreen. Ja heidän tilalleen on kutsuttu varavaltuutetut Annina Haarala ja Juhani Pekkola. Näin on läsnäolija todettu. Sitten menemme tässä esityslistassa eteenpäin. Otamme käsittelyyn pykälän 31.
kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ehdotus on, että kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Näin todetaan. Todettu. Pykälä on loppuun käsitelty. Otetaan käsiteltäväksi pykälä 32, pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Mika Salminen ja Samuli Sibakov. Sopiiko Salmiselle ja Sibakoville? Sibakoville sopii ainakin. Joo, ei vastalauseita sopi. Näin, okei, näin on. Sitten valitaan pöytäkirjan tarkastajaksi Mika Salminen ja Samuli Sibakov. Näin on pykälä loppuun käsitelty. Sitten otamme käsittelyyn pykälän 33, käsittelyjärjestys, ja ehdotus on hyväksytään listan mukaisena, ja keskustelu asiasta alkaa, päättyy, ja näin käsittelyjärjestys hyväksytään listan mukaisesti, pykälä on loppuun käsitelty. Sitten otamme käsittelyyn pykälän 34, kotouttamisen tukeminen, avustukset vuonna 2020, ja siitä on päätösesitys sivulla 8, ja se kuuluu näin, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi loppuraportin vuoden 2020 kotoutumisen tukemisen avustuksen käytöstä, ja avaan keskustelun asiasta. Keskustelu asiasta alkaa. Minä näkisin täältä. Vuoroi tulee. Se Eerola. Et hyppää näitä puheenvuoropyyntöjä, mutta Juho Eerola oli vissiin ensimmäinen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitos tosiaan, että oli mahdollisuus saada tämä raportti luettavaksi. Mulla olisi kaksi kysymystä tähän liittyen. Ja ensimmäinen on sellainen, että mitkä tässä on nyt ne mittarit, mitä on käytetty tämän kotoutumisen toteutumisessa. Eli lähinnä tarkoitan sitä, että millä tavoin voidaan nyt todentaa, että kun tätä kotouttamistoimintaa on harjoitettu niin, ja näille on tätä rahaa maksettu, niin miten meillä on nyt, millä voidaan mitata, että meillä on tällä hetkellä paremmin kotoutuneet maahanmuuttajat kuin mitä oli silloin, kun tätä kun omaa toimintaa ei vielä aikaisemmin ollut. Se on ensimmäinen kysymys. Ja sitten toinen kysymys liittyy siihen, kun lueskelin tätä, että mihinkä näitä oli kohdennettu, niin huomasin sellaisen, että siellä oli myös muihin kuin maahanmuuttajiin kohdistuvaa toimintaa, eli esimerkiksi turvapaikanhakijoihin. Ja mä tiedetään, että turvapaikanhakijat, suurin osa heistä ei jää Suomeen maahanmuuttajiksi, vaan saavat kenties käännytyspäätöksen maasta pois, ja silloin tätä kotouttamistoimintaa ei ehkä heihin olisi niin kuin tarkoitus käyttääkään, tai ainakin se menee niin kuin kunnan osalta sitten viimeistään siinä vaiheessa hukkaan, jos se saa käännytyspäätöksen tästä maasta pois, tai kenties sitten kuntapaikan jostain ihan muualta kuin täältä. Eli minkä tähden tätä on annettu tätä rahaa sitten muillekin kuin varsinaisille maahanmuuttajille, eli tässä tapauksessa lähinnä näille turvapaikanhakijoille. Ei muuta, kiitos. Kiitos. Onkohan meillä nyt paikan päällä ketään, joka tähän osaisi Juho Eerolalle antaa vastauksen? Osaako kansliapäällikkö? Ei täällä ole varmaan ketään, joka osaa antaa nyt vastauksia näihin, että kannattaa tiedustella sitten täältä viranhaltijoilta sellaisilta, jotka tähän osaa nyt antaa. Tällä hetkellä ei ole sellaisia. Sitten seuraava puheenvuoro. Näin arvelinkin. Niin, juuri näin. Freddy van Wonterkem, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Viimeksi kun meillä oli käsitellyssä valtuustettujen vuoden tätä samaa pykälä koskeva raha, mä pikkasen kritisoin sitä ja tässä kritisoin edelleen, kun nyt katselet tätä edellisvuoden toimintakertomukset. Tämä Mannerheimin lastensuojeliiton, tämä Satu mummo, kukaan ei ole tullut.
raha sitten käytettiin hankemaan lisää arabiankielisiä satukirjoja. Onkohan nyt näin, että näitä lastensatukirjoja kiinnostuneita nuoria on hyvin vähän joukossa ja vielä arabiankielisiä. Arabian kieli puhutaan muutamissa maissa virallisesti, mutta valtaosa pakolaisista kyllä tulee muista maista kuin näistä arabiankielisistä. Muslimit ei ole välttämättä kaikki arabiankieliset, eihän kaikki kristitytkään ovat suomenkielisiä. Toinen, mihin pistin merkillä, on tämä yhdistys Emissa ry. 5 000 myönnettiin rahaa, kerran on kokoontunut. Osallistujat on ilmoitettu prosenteina, 25% maahanmuuttajia ja 75% kantasuomalaisia, eli periaatteessa 1 maahanmuuttaja ja 3 kantasuomalaiset on pitänyt semmoinen kiva kotoutamisilta ja se on ollut siinä. Jatkossa tässä niin kuin osittain on vähän muistuttaa nämä toimintakertomukset vähän sama kuin mitä oli 10 vuotta sitten näissä poliittisille järjestöille. Se virallinen pynti oli aina johonkin terveys, raitius tai johonkin muuhun hyvän työhön, mutta käytännössä ne oli vain lähinnä tämmöistä tukemista. Ei mulla ole mitään sitä vastaan, että näitä tuetaan, mutta se voisi ollakin jollain muulla nimellä kuin kotoutamistuella. Ei mulla muuta. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Marianne Bruus, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Minusta oli mielenkiintoista nähdä tämä raportti ja miten monipuolisesti on käytetty, mutta ehkä niin kuin tulevaisuuden kannalta näkisin, että olisi tosi hienoa, että siinä olisi semmoista just vähän pitkäkantoisuutta, kuten vaikka nyt tämä harrastustoiminta, siihen liittyvät avustusten haut tai sitten tämä läksykerho, minusta olisi, mille olisi varmasti tarvetta jatkuvasti. Et sitten tämmöiset niin kuin yhden illan vietot ja ravintolakutsut, niin tuntuu, että ei ne välttämättä sitä kotoutumista niin kauhean pitkäkantoisesti kannusta siis siihen. Mutta minulla oli kuoro tuossa seurakuntakeskuksella aina torstaisin just samaan aikaan, kun siellä oli tämä kielikahvila ja siellä oli kyllä ihan hirveän hyvä tunnelma. Tosi paljon ihmisiä, iloinen puheensorina ja ihan täynnä aina siis seurakuntakeskuksen sali. Ja kuten siinä raportissa lukikin, että sille ainakin oli kysyntää ja hyvin aika pienellä kustannuksella näytti se esimerkiksi pyörivän. Samoin mulla on tuosta pelikarhujen junioritoiminnasta, mä oon nähnyt sitä ihan läheltä, kuinka aktiivista siellä on ja todellakin tapahtuu aivan varmasti kotoutumista, mutta että just se on pitkä kantoisuus noissa, että mitkä on semmoisia, miten sitä nyt sitten mittareilla voi yhtään tarkkailla, en tiedä, mutta että just nämä vaikka läksykerhot voisi olla ehdottomasti aina tarpeen opettajienkin tueksi. Kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro Samuli Sibakov, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosissaan niin muistelen, että tätä on aikaisempina vuosina pyydetty useampaan otteeseen, jopa joskus vaadittukin tietyiltä virkamiehiltä tehdä tällainen selvitysavustusten käytöstä. Ja on tosi kiva huomata, että nyt se on ihan oikeasti tehty ja tähän on käytetty jopa aikaa. Myös on ihan positiivista se, että esimerkiksi Kaakon kulman kulttuuri Mylly ry niin palkkasi yhden työntekijän näillä avustusrahoilla ja korttelikodit ry myös palkkasi yhden työntekijän näillä avustusrahoilla. Mutta kylmä tosiasiahan on se, niin kuin kaikki varmaan tietää, minä sen vaan taas sen ääneen sanon tässä, niin vaikka me laitettaisiin tähän kotouttamiseen 1 000 000 euroa viikossa, niin sehän ei tule riittämään, se on ihan selvä asia. No täällä on pari kohtaa, mitkä kiinnitti huomiota. Eli raporttiavustuksen käytöstä. 14 maahanmuuttajaa ohjattiin hakemaan opiskelemaan. Ja tuloksena 1 opiskelija sai koulutuspaikan. Toinen projekti on, missä oli ohjattavia yhteensä 27, niin sitten tuloksena yhteishakuun 2021 aikovia 2. Eli
tuossa on niin kuin vaan se toinen pää. Onhan täällä sitten paljon hyvääkin, mutta ihan vaan tiedoksi, että vaikka laitettaisiin tähän maahanmuuttoon ja kotouttamiseen miljoonia euroja, niin se ei tule koskaan riittämään. Kiitoksia. Freddy, laitatko kameran pois päältä? Puheenjohtajalla oli vähän aikaa mikki kiinni. Sitten seuraava puheenvuoro on valtuutettu Petri Pietiläinen. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, läsnäolijat. Ja vähän pidän vihreän ryhmän näkemyksen tästä. Meistä on hieman ihmeellistä, että kun Etelä-Kymenlaaksoon on tehty kotouttamisohjelma ja me ollaan siitä päätetty, niin se ei nyt niin kuin näy tässä millään lailla. Ei siinä, kun näitä rahoja ilmoitetaan haettavaksi, eikä sitten tässä loppuraportissakaan ihan niin selvästi kuin me haluttaisiin sen näkyvän. Sitten kannattaa myös muistaa se, että tässä todella aika monenlaista. Marianne Bruse oli siitä ilahtunut, mutta meidän vihreän ryhmän kokouksessa oltiin kyllä sitä mieltä, että kenties olisi sitten sen kotouttamisen kannalta selkeämpää, jos siihen kotouttamisohjelman tiettyihin kohtiin jatkuvasti tartuttaisiin ja laitettaisiin näitä Kotkan kaupungin kotouttamisrahoja sen suunnitelman mukaisiin toimenpiteisiin. Näin me pystyttäisiin sitä vaikuttavuutta sitten myös paremmin kokonaisuudessa seuraamaan. Kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Anne Heikkilä, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä kotouttamisen tukemisen avustukset on otettu käyttöön 2018 ja silloin vuonna 2017 laaditussa budjetissa tälle toiminnalle oli varattu 500 000 euroa. Ja tällöin, niin kun se alkoi, niin eri järjestöjä kutsuttiin hakemaan tätä tukea tähän kotouttamistoimintaan. Myös seuraavana vuonna 2019 tämä tuki oli samanlainen, eli silloin kutsuttiin järjestöjä mukaan tähän toimintaan. Silloin avustuksen määrä oli 150 000 ja nyt sitten viime vuonna se on ollut tuon 100 000. Ja tämän avustuksen kriteereistä niin ihan muutamalla sanalla, eli tätä on voinut hakea järjestöt, yhteisöt, työryhmät, yhdistykset ja urheiluseurat ja muut kolmannen sektorin toimijat. Ja tämä on mun mielestä hyvin tärkeää, että nimenomaan nämä kolmannen sektorin toimijat täällä on ollut mukana. Ja sitä määrärahaa on pitänyt kohdentaa mahdollisimman konkreettisesti kotouttamista edistäviin toimenpiteisiin. Ja sitten samalla niin kun on vaadittu, että myös nämä järjestöt, niin niillä avustuksilla niin toteuttaa myös Kotkan strategia, kaupunkistrategia ja Etelä-Kymenlaakson seudullisen kotouttamisohjelman tavoitteita. Avustuksia on voinut hakea esimerkiksi tämmöiseen yksittäiseen erilliseen tapahtuman järjestämiseen, toistuviin tapahtumiin, kuten kerhoihin, harrastuksiin, ryhmätoimintaan, työntekijöiden palkkaa, joka työskentelee kotouttavassa toiminnassa ja tapahtumien tilavuokriin, mutta sitä avustusta ei ole voinut hakea esimerkiksi järjestön tilavuokriin omissa tiloissa tai puhelinnettikuluihin tai laitteiden hankintaa tai muuhun vastaavaa toimintaa. Eli siis raportinkin mukaan ja niin kuin se, mitä itsekin on näitä erilaisia ryhmiä tavannut, niin avustuksen saaneita niin on ollut hyvin niin kuin laajasti. Siellä on tietysti isompia järjestöjä, jonne on sitten vähän enemmän sitä rahaa haettu. On jopa semmoisia hyvin pieniä toimijoita, jotka on esimerkiksi vaikka opettanut maahanmuuttajaäitejä niin valmistamaan suomalaisia ruokia ja niin integroinut niin kuin yhteiskuntaa ihmisiä. Samoin aika paljon urheiluseuroihin myös sitä toimintaa tullut. No, nämä valinnat tekee maahanmuuttotyön johtaja,
ja hyvinvointilautakunta sitten päättää niiden tota noin niin maahanmuuttotyön johtajan esityksien mukaan. Ja todellakaan minä tuossa noin soittelin maahanmuuttotyön johtajalle ja tiedustelin tätä, että onko, kun vähän sellaista viestiä ollut, että leväperäisesti rahaa on jaettu, niin hän ainakin vakuutti, että hyvin tarkkaan näitä asioita on mietitty, mutta itse näkisin, että ehkä tässä niin kuin kehittämisen varaa olisi siinä, että niin kuin me hyvinvointilautakunnassa niin esimerkiksi liikuntatoimen nämä urheiluseurojen avustukset niin jaetaan niin, että meillä on semmoinen työryhmä, työrukkanen hyvinvointilautakunnasta koottu, joka sitten käy ne kaikki hakemukset läpi ja tota noin annettujen kriteerien mukaan sitten laittaa niitä tärkeysjärjestykseen ja katsoo ne tuet. Meillä on puheenvuoro aika 3 minuuttia. Kiitoksia. Sen verran voin vielä sanoa, että sen tuen tarkoituksena tosiaan on integroida näitä maahanmuuttajia tänne yhteiskuntaan, että mun mielestä niin kuin esimerkiksi liikunnan, varsinkin joukkueliikunta on tosi tärkeää tämmöistä kotouttavaa toimintaa ja silloin on ihan hyvä, että näitäkin asioita täällä on. Kiitos. Kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro. Valtuutettu Juhani Pekkola, ole hyvä. No niin, kiitos herra puheenjohtaja. Katoin tätä raporttia ja siellä on aika monenlaista toimintaa ja monenlaisia asioita esitelty. Joissakin on arvioitu sen toiminnan tuloksia ja joissakin ei. Mutta jos arvioita tätä niin kuin ihan tämmöisenä niin kuin, tai semmoisena rahoitustoimintana, jota Kotka niin kuin harrastaa. Minusta siinä on tiettyjä asioita, mitä Kotkan pitäisi tehdä. Eli Kotkan pitäisi määritellä tämä kotoutumisen käsite. Mitä sillä käsitteellä tarkoitetaan? Ja nimenomaan nyt Kotkassa sitten, vaikka siitä olisikin yleisiä määritelmiä, niin Kotkan täytyy tietää, mihinkä se rahaa jakaa. Eli määritellä se käsite. Sen lisäksi Kotkan pitää niin kuin purkaa tämä käsite tämmöisiin niin kuin operatiivisiin tai käytännön tavoitteisiin. Sanoa niin kuin katekismuksessa, että mitä se on käytännössä. Ja kun tätä rahaa sitten jaetaan. Ja sitten kolmas asia on se, että näille rahoituksen saajille pitäisi antaa niin kuin raportointiohje, kuinka he arvioivat ja raportoivat sen rahan käyttöä. Mä luulen, että kaikki olisi silloin paljon tyytyväisempiä tähän lopputulokseen ja voitaisiin niin kuin arvioida, mihin se raha on käytetty ja miten se on vaikuttanut. Mutta pitää olla selvää, että mihin sitä halutaan käyttää ja mitä sillä halutaan tavoitella. Tämä varmaan seuraavalle kierrokselle eväksi mukaan. Kiitos. Kiitos. Ja sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin on aluksi hyvä todeta, että hieno homma, että hallitus tämän yksimielisesti toi valtuustolle käsittelyyn, koska tässä valtuustossa ei ole todellakaan liikaa käyty poliittista keskustelua tämän valtuustokauden aikana, että hyvä asia sinällä, että tämä on täällä keskusteltavana. Perussuomalaisethan yritti tuossa luoda kuvaa tästä kotoutumisesta jonain asiana, joka voitaisiin todeta, että nyt se on tapahtunut. Esimerkiksi Eerola ja Sipakov tuossa omissa puheenvuoroissa toi ilmi, että tämä kotoutuminen pitäisi olla jotain, mikä olisi mitattavissa näin niin kuin päättäjien näkökulmasta. Ja tästähän ei tietenkään kotoutumisen osalta kysymys. Ja tämä ehkä liittyykin tähän Pekkolan käsitekysymykseen myöskin. Siiri, voitko olla hiljaa? Anteeksi, koirat räksyttää täällä pyhtään erämaassa. Kotoutumisen tukeminen ei nimittäin ole mitään sellaista, jossa joskus voitaisiin todeta, että nyt se on valmis. Kuten ei missään muussakaan syrjäytymisen vastaisessa työssä, valitettavasti. Eli käytännössä, jos olen itse ymmärtänyt oikein, niin kun puhutaan maahanmuuttajien kotoutumisesta, niin se on käytännössä maahanmuuttajien yhteiskunnallisen syrjäyttämisen ehkäisevää työtä. Ja parhaimmillaan se toimii, kun tuetaan nimenomaan olemassa olevia yhteisöjä laittamaan erityisiä paukkuja siihen. Ja sen takia mun mielestä tämä kaupungin tukimuoto on ollut tosi järkevä. Ja nyt kun katsoo tätä raporttia ja tätä listaa, niin voi todeta, että avustukset on kyllä mennyt ihan oikeisiin kohteisiin. Siis nimenomaan kotkalaisille
yhteisöille ja yhdistykselle, jotka tekee muutakin arvokasta työtä Kotkan eteen. Ja ne on kohdistettu nimenomaan siihen, että he laittaisivat enemmän paukkuja ja kohdistaisivat niitä resursseja sitten siihen maahanmuuttajien mukaan saamiseksi jo valmiiksi olemassa oleviin yhteisöihin ja yhdistyksiin. Et kotoutustyönhän pitäisi olla jotain sellaista, mitä me tehdään luonnollisesti jokaisessa yhteisössä. Ja nimenomaan tällaisilla ekstra panostuksilla niin, nämä summat ei missään nimessä mene hukkaan, vaan ne kannustaa kaikkia toimijoita mukaan miettimään, miten me saadaan maahanmuuttajia mukaan jo valmiiksi olemassa oleviin yhteisöihin. Kiitos ja anteeksi koirien puolesta. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Irma Rajantie, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Jo hallituksessa keskusteltiin siitä, että raportointi ei ole nyt niin kuin ajan tasalla. Ja varmaan syy on se, että kaupunki ei ole tehnyt selkeitä ohjeita, mihin sit voi hakea, miten sitä, tai no ehkä se, että miten haetaan, niin se on kaikilla selvillä. Mutta raportoinnin selkeyttä pitää kehittää, eli sanoa, mitä tietoa halutaan, jotta se on arvioitavissa. Ja tämä sama ongelma nähdäkseni on joissakin muissa kaupungin avustusrahoisessa. Minusta meillä kokonaisuutena pitää kehittää kriteereitä, mihin sitä voidaan käyttää ja miten sitä anottaa, ja selkeä raportointi, ettei jää mitään epäselvyyksiä ja epäilyksiä. Ei muuta, kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Kim Suarez, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Joo, no vähän nyt menee jo toistoksi, mitä muut aikaisemmin sanoivat, eli esimerkiksi mitä muistaakseni Juhani Pekkola mainitsi tuossa, että parempi ennakkomäärittely, ja tuossa itse asiassa Rajantie puhui vähän samaa, että kaupungin kannattaisi jatkossa varmaan niin kuin määritellä tarkemmin ne ehdot ja asiat, mihin tätä tukea tai tätä niin kuin rahoitusta voi hakea, ja sitten hakemuksissa varmaan kannattaisi edellyttää myös niin kuin tiettyä tasoa siinä hakemuksessa, että minkälainen suunnitelma on ja miten sitä seurataan, niin toteutumisia ja muuta, jotta sitten ei tule ihan niin epämääräisiä tavallaan loppuraportteja, kuten nämä jotkut kohdat täällä on. Tuohon ehkä voisi myös auttaa se, että vakiintuneet toimijat, kuten nyt monikulttuurinen toimintakeskus Mylly, tai sitten vaikka niin kuin paikalliset urheiluseurat tai muut seurat ja toimijat, niin kuin ottaisi ehkä enemmän vetovastuuta tästä, ja he voisivat hakea näitä avustuksia niin kuin eri asioihin ja järjestää sitten tämmöistä kotouttamistoimintaa. Sitten täytyy mainita tosiaan tuossa, että en nyt sano nimiä, ettei tule sitten mitään puheenvuoroja siitä lisää, mutta ihan kuin jotenkin tuntuisi sitä, että jotakin puoluetta kiinnostaisi se, että maahanmuuttajat eivät kotoutuisi. Ehkä he saisivat sitten puolueena sitä poliittista pääomaa, tietysti ei haluaisi uskoa, että näin olisi. Yksi nimi täytyy mainita, eli Freddy van Wonterkiven mainitsi Emissa ry:stä, että siellä on ollut suomalainen ja kolme maahanmuuttajaa. Mä en nyt itse nähnyt mitenkään tuossa, että se olisi mainittu, että siellä on vain neljä henkilöä ollut paikalla. Mutta jos Wonterkivellä on tähän joku tarkempi tieto, niin mielelläni kuulen, että onko tämä tosiaan ollut niin, että on ollut neljä henkilöä paikalla vaan tuossa Emissa ry-tapauksessa. Kiitos, ei muuta. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Mikko Almgren, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitos tosiaan Anne Heikkilälle valaisevasta puheenvuorosta. Itse tunnen yhtä avustuskohdetta Kotkan vapaaseurakuntaa, toiminta, johon avustus myönnettiin maahanmuuttajien kotouttamista, sosiaalista integroitumista lisäävään toimintaan, kansainvälisiin iltoihin, kokkikouluun ja draama-workshopiin ja 1250 euroa. Se vapaaehtoisten joukko ei ole pieni, joka siellä työskentelee tässä työssä ja edistää tätä maahanmuuttajien integroitumista. Ja tämmöinen pienikin avustus ilahduttaa silloin suuresti ihmisiä siellä. Ja on selvää, että kyllähän tämä tietty mittari myös on olemassa, jos siellä käy vaikka 50 ihmistä kansainvälisissä illoissa kerta toisensa jälkeen
tietenkin pois lukien korona-aika, että myös Joona Mielonen oli aivan oikeassa, että nämä on mennyt varmasti ihan oikeisiin kohteisiin nämä avustukset, ja toki on hyvä miettiä, miten se voi olla järkevämpää ja tarkempaa vielä. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Vesa Levonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mielenkiintoista keskustelua. Ja oli mukava todeta, että varsin positiivista ja monipuolisen aktiivista toimintaa ollut. Harmi vaan nyt sitten tämä koronapandemia sitten sotkee sitä kotoutumistakin näköjään, kun ne joutunut keskeyttämään näitä tapahtumia ja tilaisuuksia, mutta vaikka näitä haasteita on tässä kotoutumisessa, niin kuin tiedetään, ja ei se helppoa ole, niin on se kuitenkin tärkeää, että tätä työtä tehdään parhaalla mahdollisella tavalla, ja eihän se tietenkään ilmastakaan ole, että rahaa joudutaan käyttämään. No, varsin pieniä summia tässä nyt vielä on näköjään käytetty. Jonkun mielestä tietenkin se pieni summikin on liikaa. Mutta tuohon haluan kiinnittää huomiota, mistä valtuutettu Eerola puhuu näistä turvapaikanhakijoista, että miksi niitä sitten siellä on mukana, koska niitä sitten saatetaan jossain vaiheessa palauttaa pois maasta. Mutta täytyy muistaa kuitenkin, että kokonaisvaltaisen kotoutumisen kannalta on tärkeää, että ei heitäkään suljeta pois ja kaikille annetaan yhtäläiset mahdollisuudet. Pitää muistaa, että nämä hakuprosessit ovat ensinnäkin hyvin pitkiä, ja harva tyytyy sitten siihen ensimmäiseen kielteiseen päätökseen, jos ei saa lupaa, vaan niistä valitetaan, ja ne valitusprosessit kestää todella pitkään. No, sitten on näitä uusinta hakemuksiakin, joilla sitä aikaa vielä loppupeleissä pystytään lisäämään, mutta on se kuitenkin tärkeää, että kaikki valmistautuu siihen kotoutumiseen ja on mahdollisuus sitten, jos jossain kohdassa sitten kuitenkin se lupa irtoo, niin onhan se valtavan tärkeä asia, että sillä henkilöllä on jo valmiuksia integroitua tähän yhteiskuntaan. Että tällä tavalla minä ajattelen tästä asiasta. Vaikka haasteita on ja se vaikeita on. Ja valitettavasti tietenkin on niitäkin ryhmiä tai ihmisiä, sanotaanko näin, joilla sitten ei ole oikeasti haluakaan kotoutua. Se on tietenkin ikävä asia, jotka eivät halua oppia kieltä ja tutustua tähän meidän suomalaiseen kulttuuriin ja meihin kantasuomalaisiin ihmisinäkin. Mutta kyllä tuolla oli havaittavissa hyvin positiivista, että siellä on niin kuin nyt ollut kantasuomalaiset ja ulkomaalaiset maahanmuuttajat yhdessä touhunneet ja olleet ja kyllä mekin sitä paremmin sitä kotoutumista edistetään, kun ollaan rohkeita vaan ja mennään mukaan sinne näihin tilaisuuksiin ja tuodaan tätä omaa kieltä ja kulttuuria ja näin päin pois esiin, että kyllä tämä hyvä asia on ja sen verran tietenkin täytyy nyt muistaa, kun tämä korona-aika on, että ei tämä nyt perussuomalaisellekaan mitään kynnyskysymys pitäisi olla, koska eihän niitä maahanmuuttajia nyt niin hirveästi tällä hetkellä tulekaan, kun on niin vaikea matkustaa. 3 minuuttia alkaa täyttyä. Joo, itse kellekin, että tämä aika on nyt tehnyt sen, että vaikka sitten jossain vaiheessa kenties, kun tiedetään taas, että tilanne taas muuttuu, niin tilanne voi taas muuttua siinäkin suhteessa. Mutta kuitenkin erittäin hyvä asia ja positiivinen asia. Kiitos. Kiitos. Sitten siellä on Arolan Mika on kirjoittanut, että toivomus. Haluatko puheenvuoron, valtuutettu Mika Arola? Joo, jos tässä yhteydessä saan esittää toivomuksen. Kiitos puheenjohtaja. Toivomuksen saa esittää aina, kun on puheenvuoro. Voi. Just, kyllä. Tässä on paljon keskusteltu nyt tässä kotouttamisen rahan jaosta, ja meillähän on kaupungissa erittäin paljon muita myös, mitä rahaa jaetaan, ja tässä on ollut nyt viime aikoina vuosien varrella keskustelua siitä, että meillä ei ole minkäännäköistä yhteistä
sellaista näkökantaa eri puolilta, että nähdään ketkä saa ja mihinkä on saanut avustuksia, mitkä seurat ja yhdistykset. Ja sen takia esitän toivomuksen tässä. Erilaisten yhdistysten ja ryhmien tukeminen on Kotkan kaupungistrategian mukaista toimintaa. Yhdistyksillä on merkittävä rooli kaupunkilaisten hyvinvoinnin tukemisessa. Yhdistykset tuovat kaupunkilaisille merkityksellisyyttä ja yhteisöllisyyttä elämään ja ovat erittäin tärkeässä roolissa muun muassa erilaisten harrastusten mahdollistamisessa kaikenikäisille asukkaille. Kaupunki tukee yhdistyksiä muun muassa avustuksilla ja tarjoamalla kaupungin tiloja yhdistyksen käyttöön. Yksi kaupunkistrategian palvelulupauksista yhteinen Kotka-Poijussa on myös, että johdamme avointa ja läpinäkyvää toimintakulttuurin muutosta. Onkin erittäin tärkeää, että kaupungin avustustoiminta on avointa ja kaupunki kohtelee avustustoiminnassaan tasapuolisesti eri yhdistyksiä. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä jättää toivomuksen, jossa ehdottamme seuraavia toimenpiteitä Kotkan kaupungin avustuskäyttöjen kehittämiseksi. Eri avustuksien raportoinnissa avustuksen saajalta edellytetään aineiston avustuksen käytöstä, toimintakertaisuus, mikäli kyseessä on yleinen toimintaa tukeva avustus, tai kuitit, mikäli avustus kohdistuu esimerkiksi johonkin tiettyyn projektiin kautta tapahtumaan. Uuden avustuksen saamisen edellytyksenä tulee olla, että aikaisemmasta avustuksesta on raportoitu asianmukaisesti. Avustuskriteereihin ja niiden tarkoituksen mukaisuuteen on kiinnitettävä huomiota. Kaupunki kiinnittää erityistä huomiota avustuksen koordinointiin niin, että avustuksen jakamissa ei ole päällekkäisyyksiä. Sähköisen avustusjärjestelmään siirryttäessä yhdistystoimijoille tarjotaan aktiivisesti mahdollisuutta digiapuun avustusten hakemiseen ja raportointiin liittyen. Kotkassa 6.4. kokoomus RKP-valtuustoryhmä. Kiitoksia. Kiitos. Totean nyt, että toi oli varmaan ihan hyvä asia, mutta se, että ei ole ihan täyttänyt niitä toivomuksen merkkejä, että lähetätkö sen sähköpostil tänne, niin sihteerit saa sen ylös, että se olisi ehkä ollut aloite paremminkin kuin toivomus, mutta näin se meni nyt tässä. Laitan tulemaan sihteereille. Sitten seuraava puheenvuoro. Valtuutettu Juho Eerola, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Eräänlainen toivomus tulee tässäkin, eli toivomus lähinnä sinne maahanmuuttotyön johtajalle ja sitten sinne lautakuntaan, kun tätä käsittelette. Eli alleviivaan pikkasen sitä, mitä sanoin edellisessä puheenvuorossani, eli todellakin tarvitaan mittarit sille, milloin kotoutuminen on tapahtunut, vaikka täällä sanottiin, että kotouttamista ei voisi mitenkään mitata, niin se ei ole kuitenkaan sillä lailla abstrakti käsite, etteikö sitä voisi mitata, vaan voidaan keksiä kriteerit sille, milloin voidaan todeta, että onko kotouttamista tapahtunut vai ei ole tapahtunut, jotta tiedämme, olemmeko laittaneet liikaa rahaa vai liian vähän rahaa tähän toimintaan. Kriteeri ei voi olla se, niin kuin tuossa esimerkiksi valtuutettu Almgren sanoi, että kuinka paljon jossain kahvikekkereissä tai tällaisessa tapahtumassa käy väkeä, vaan se, että miten ne kahvikekkereille osallistuneet henkilöt sitten ovat eläneet sen jälkeen täällä Suomessa. Ja esimerkkinä yhdestä kriteeristä kotouttumiselle voisi olla esimerkiksi se, ketkä näiden kotouttamistoimenpiteiden kohteena on ollut nämä henkilöt, kuinka hyvin he esimerkiksi työllistyvät sitten työmarkkinoille seuraavien vuosien kuluessa. Tämä voi olla yksi kriteeri, ja me voin tarpeen vaatiessa näitä sitten kertoa lisää. Ja sitten toinen asia sinne lautakuntaan, kun myönnätte näitä, niin just tosiaan se kohdentaminen. Meillä on kuitenkin kotouttamisessa, tässä tämä ihan laki myöskin, ja se on tarkoitettu maahanmuuttajille. Totta kai ymmärrän, että turvapaikanhakijat ja näin päin pois, hybridiyksikön asukkaat ja niin muut, nekin tarvii tukea, mutta se on joku muu kohde sitten kuin tämä tällainen kotouttamisraha, mitä kautta sitten heidän toi jaksamistaan ja psyykkistä hyvinvointia ja fyysistäkin hyvinvointia, niin kuin täällä näkyy olevan on tuettu, niin se on sitten muut rahat, mistä nämä katsotaan, mutta tämä on niille, ketkä asuu Kotkassa, jotta saadaan heidän panos palvelemaan tätä meidän yhteistä yhteisöämme. Kiitos paljon. Kiitos. Ja nyt kun
niin kuin sano selvää, että oliko Eerolalla selvä toivomus, mikä pitäisi sitten liittää pöytäkirjaan vai ei? Sanoit, että sieltä tulee toivomus. Tässä oli eräänlainen toivomus, mutta että sanotaanko, että tämä oli terveiset. Nämä olivat terveiset kiitos. Sinne maahanmuuttotyön johtajalle. Kiitos. Ja sitten siellä on seuraava puheenvuoro. Valtuutettu Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Sen verran mun täytyy tässä Suarekselle suomentaa vähän, koska Freddy van Wonterkeim ei ole todennäköisesti kotoutunut niin hyvin, että hänen puheestaan sai selvää. Eli siellä Emissan jutuissa oli siis osallistujamäärästä 25% oli maahanmuuttajia, 25% oli maahanmuuttajia ja 75% kantasuomalaista ja laisia, ja Freddy tarkoitti, että 3/4 oli siis suomalaisia. Mutta se, mihin mä halusin tässä kiinnittää huomiota, niin oli tämä, täällä meidän avustuksissa lukee, että avustukset myönnetään Kotkassa tapahtuvaan toimintaan. No, mikä sitten on Kotkassa tapahtuvaa toimintaa? Tämä Emissa ry on rekisteröity Helsinkiin. No okei, se on voinut tapahtua Kotkassa, kyllä tämä koulutuskin, tai tämmöinen taide juttu, mikä tämä nyt onkaan ollut, mutta jos sitä ajatellaan niin, niin sitten kun me selaan täältä vähän ylöspäin, niin mitenkä sitten tämä Helsinki Cup-ottelumatka, se ei ole ainakaan tapahtunut Kotkassa se toiminta, mutta mun mielestä nämä avustukset, tämä on ihan älytöntä, että me kohdistetaan näitä jotenkin kotoutumiseen, kun nämä suurin osa näistä avustuksista pystyisi mennä ihan muissakin avustuksissa. Ei nämä meidän maahanmuuttajat ole semmoisia idiootteja, että niitä pitäisi kädestä pitäen lähteä kotouttumaan, että näin te kotoudutte, vaan ne on ihan fiksuja ihmisiä, jotka osaa ihan itse kotoutua, opetella suomen kielen ja tulla tähän yhteiskuntaan. Kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Mika Arola, ole hyvä. Käytin jo puheenvuoron. Selvä, kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro valtuutettu Pekka Posti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Paljon hyviä puheenvuoroja esitetty. Mun mielestä semmoinen näkökulma, tulokulma tähän kotoutumiseen ei ole vielä käyty läpi, kun että mun mielestä kotoutumisen tarkoittaa yhtä kuin syrjäytymisen estämistä. Ihan samalla tavalla me pyritään saamaan maahanmuuttajat tähän yhteiskuntaan, kun samalla tavalla me yritetään estää syrjäytymistä niille nuorille, joilla se punainen lanka ei vielä ole ihan niin selvä. Nuoret mun mielestä on hyvin tärkeässä roolissa tässä asiassa, tietysti myös vanhemmat. Joskus on heittänyt ajatuksen, että Kotka-palkinnon yhteydessä me voitaisiin jollain tavalla huomioida kotkalaisia maahanmuuttajia, yhteisöjä, henkilöitä luovuttamalla jonkinnäköinen kotkalainen tunnustus maahanmuuttotyöstä tai vastaavasta toiminnasta. Ja oikeastaan enempää en tähän halua sanoa loppuun. Kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Mia Holmberg, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mä tarttuisin siihen, mitä tuo Levosen Vesa sanoi, että me voidaan kaikki osallistua näihin kotouttamistoimintoihin. Ja tästä on minusta erittäin hyvä esimerkki se, että esimerkiksi nuo monikulttuurikeskus Myllyn liikuntatoimet, Kotkas liikutaan yhdessä, niin ne on myöskin erittäin semmoisia yhteistyökykyisiä. Eli pystyvät rakentamaan sitten nämä ryhmät näitä yhteisiä toimintoja. Ja mulla on itselläni kokemusta tässä puistojumpasta tuossa naapuri isossa puistossa, jossa nyt voi sanoa, että 50-70 ihmistä, ja siellä oli myöskin eri ikäisiä ja eri värisiä. Minä ajattelin, että kyllä niillä Afrikan miehillekin varmaan oli aika hieno kokemus siellä jumpata suurimman osan suomalaisten naisten kanssa, ikääntyneiden naisten tosin, kun se on aamupäivällä, mutta kuitenkin, että osallistutaan mekin näihin juttuihin, mitä on tarjolla. Kannustan teitä. Kiitos. Seuraava puheenvuoro on valtuutettu Kim Soares, ole hyvä. Kiitos taas puheenjohtaja.
Kiitos Kekkoselle selvennyksestä. Nyt ymmärsin paremmin, mitä kollega tarkoitti. Eerolalle täytyy mainita siis Juho Eerolalle sen verran, että tietysti kriteerit ja tai tavallaan vaikuttavuuden arviointi on tämmöisessä asiassa niin kuin äärimmäisen vaikeaa, niin kuin joku kollega tuossa aikaisemmin mainitsikin, saattoi olla mieloinen. Se on vähän sama asia kuin jos urheiluseuralta edellytettäisiin jotain seurantaa, että kuinka heidän niin kuin jäsenensä, minkälainen heidän terveyshistoriansa tulevaisuudessa tai muuta, että mä ymmärrän tietysti, että jos ei halua, että maahanmuuttajia tuetaan, niin kriteereiden jänkkääminen on yksi tapa tavallaan niin kuin haitata asiaa, mutta että kyllähän on myös niin, että kaikki, mikä tukee ihmisiä kotoutumaan maahanmuuttajia, niin se on hyvä juttu ja kaikki on niin kuin kotiin päin siinä mielessä, että mä en ehkä kuitenkaan haluaisi itse lähteä kampittamaan asiaa sillä, että pitää olla tarkkoja kriteereitä ja seurantajuttuja, jotka kestää vuositolkulla, jotta asiaa voisi niin kuin edistää. Mutta tosiaan, niin kuin nyt on monessa puheenvuorossa todettu ja itsekin todennut aikaisemmin, niin jatkossa on parempi määritellä etukäteen, että mitä kaupunki haluaa tällä rahalla saavuttaa ja mitkä ne seurantamallit sitten on. Kiitoksia. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Mikko Ambreen, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Huomasin, että Juho Eerola ei selvästikään tunne Vapaakirkon maahanmuuttajatyötä, ja sen tähden kutsunkin sinut tutustumaan tähän työhön. Ei muuta, kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro on valtuutettu Vesa Levonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tuosta, mitä valtuutettu Eerola puhuu noista mittareista, niin että niitä voidaan keksiä ja kotoutumista voidaan mitata, niin tässä on kyllä ihan samaa mieltä. Mä tiedän, tarviiko niitä keksiä, mutta niin kyllä niitä mittareita on olemassakin ja voidaan tämä työllistyminen, mistä hän mainitsi, totta kai se on yksi mahdollisuus katsoa, että miten on työllistynyt. Sitten on tietenkin tämä suomen kielen oppiminen, suomen kielen taito ylipäätänsä, mutta en tiedä, onko niitä nyt miten käytetty, mutta esimerkiksi onhan niitä ainakin joissakin tapauksissa niin kuin, ja joillekin on ollut pyrkimys, että järjestetään tämmöisiä kokeita no ne voisi olla eräänlaisia tasokokeitakin tästä, miten on oppinut tuntemaan suomalaista kulttuuria, kieltä, ympäristöä ja niin edelleen ja niin edelleen. Näitähän voidaan sitten sitä kauttakin sitä, että miten tähän yhteiskuntaan on kotoutunut, niin mitata. Kielihän on yleensä se iso haaste ulkomaalaisille. Meidän suomen kieli ei ole mikään helppo kieli kaiken lisäksi. Se on hyvin vaikea kieli tunnetusti. Se on ihan siellä kärkipäässä näistä vaikeimmista kielistä tässä maailmassa. Ja sitten valtuutettu Kekkosen kanssa on kyllä vähän eri mieltä siitä, että ne osaisi ihan itse kotoutua, että ne on niin fiksuja. No ei tarvitsisi tämä älykkyyttä epäilläkään, että eikö ne olisi, mutta kyllä ne tarvii sitä apua ja jopa ihan kädestä pitäen, että kyllä tässä yhteiskunnassa pärjääminen on meille monelle kantasuomalaisillekin välillä vaikeaa, että ei tämä niin yksinkertaista ole tämä homma. Ja se kielen oppiminen, se on se kaiken A ja O. Tietenkin sillä pystyy sitten paljon petraamaan asioita, kun ymmärtää kielen, oppii lukemaan ja kirjoittamaan suomeksi. Mutta kyllä ne tarvii apuja. Tulkit on tärkeitä ja sosiaaliohjaajat, kaikki nämä tämmöiset työntekijät, jotka sitten auttaa näitä ihmisiä. Ja ennen kaikkea sitten osaavat kertoa, että mistä voi sitten hakeakin apua, jos sitä tarvii. Ja mitä Miia puhui tuosta, viittasi siihen minun edelliseen puheen, niin tosissaan mulle tuli semmoinenkin asia mieleen, että me valtuutetuthan voisi edistää myös tätä kotoutumista sillä tavalla, että joskus vaikka seuraava valtuusto nyt, kun taas ketkä siellä sitten istuukin vaalien jälkeen, niin tämmöisen voisi niin kuin, no en mä nyt mitään toivomusta, vaan tämmöisen terveisen tosiaan jättää, että valtuutetutkin laskeutus sinne joukkoon kentälle niihin tapahtumiin, missä näitä maahanmuuttajia on. Ja kenties voitaisiin sitten vähän tuoda julki siitä, sitäkin asiaa, että joku voisi kenties pitää esitelmäkin siitä, mitä tämä valtuustotyö on. Että
on hyvä asia, että ollaan mukana yhdessä ja tässä voitaisiin vähän olla esimerkkinä itsekin. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Samuli Sivakov, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan vaan selvennyksenä hyvä keskustelu on ollut, niin oliko tämä nyt nimeltä mainitsematon valtuutettu Soares, kun se sanoi, että perussuomalaiset ikään kuin vastustaisi tätä kotouttamista. Tosissaan ihan selvennyksenä kaikille, niin missään nimessä eikä missään vaiheessa perussuomalaiset on vastustanut kotouttamista. Jos puhuttaisiin kotiuttamisesta, niin ei vastustettaisi ollenkaan, päinvastoin myönnettäisiin lisää rahaa, mutta tästä kotouttamista sen verran, että kun tämä yhtälö on hieman ongelmallinen siinä suhteessa, että kun toisesta päästä otetaan kiintiöpakolaisia, se 15 henkilöä Kotkaan vuodessa ja samaan aikaan myös oleskeluluvan saaneita turvapaikanhakijoita tänne jää, tosin nyt viime vuosina vähemmän kuin ennen, huomattavasti vähemmän, niin tämä yhtälöhän ei toimi. Eli toisesta päästä pumpataan kielitaidottomia ihmisiä Kotkaan ja sitten yritetään kotouttaa ja niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin vaikka laitettaisiin miljoonia tähän kotouttamiseen, niin se ei tulisi riittämään. Ja tosissaan niin kiitos valtuutettu Almgrenille, sinäkin joskus kutsuit minut tuonne teidän kirkon toimintaan, niin lupaan tulla ainakin kerran siellä käymään heti, kun tämä koronatilanne on rauhoittunut. Kiitos tästä. Kiitos. Nyt puheenjohtaja pyytää, että kirjoita sinne chattipalstalle mitään muuta kuin puheenvuoropyyntö. Tämä menee sekaisin nämä puheenvuoropyynnöt tämä muuten. Mutta siellä seuraava puheenvuoro on valtuutettu Pirjo Romppanen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Kotoutumisen tukeminen on todella laaja käsite. Ja siihen sisältyy hyvin paljon erilaisia näkökulmia, niin fyysistä kuin psyykkistä ja muuta monenlaista. Se, että kaupunki tietysti on tärkeää, että meillä on vaikuttavuuden arviointi näissä prosesseissa mukana. Ja se, että kaupunki pystyisi yksilöimään tarkasti, että mitä ne mittarit voisi olla, niin se on aika hankalaa. Nämä toimenpiteet on hyvin erilaisia, jotkut on lyhytkestoisia, jotkut on pitkäkestoisempia ja niin poispäin. Ja tärkeintä on, että tähän hakuprosessiin on selkeät lomakkeet olemassa ja siellä ihan yksinkertaisesti se, että mikä on se toimintatapa tai toimenpide, mitä tehdään, mitkä tavoitteet sille toiminnalle asetetaan ja miten sitten sitä onnistumista mitataan. Eli tämä on hyvin selkeä ketju sitten miettiä ne mittarit sille tapahtumalle tai toimenpiteelle, mitä tehdään. Ja raportointi on sitten selkeä seuraus siitä hakuprosessin kuvauksista ja niistä mittareista ja kuinka niissä on sitten onnistuttu. Eli tämä seuranta sitten vaan näiden prosessien aikana on siitä pidettävä huolta ja sitä kautta niin kuin sitten tehtävä sitä raportointia, että se on kyllähän selkeä tämmöinen prosessikaavio olemassa tällaiseen toimintaan. Kiitoksia. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Tiina Montonen, ole hyvä. Kiitoksia. Kiitos valtuutettu Heikkilälle, joka selvensi näitä asioita. Ja mun mielestä oli kuitenkin hyvä, että siellä oli Kotkan kaupunkistrategia yhtenä asiana, jonka toteutumista tavoiteltiin, samoin tämä kotouttamissuunnitelma Etelä-Kymenlaakson alueella, että sieltä kyllä näitä tavoitteita löytyy. Sitten yksi asia, mitä tässä oivalsin oikein, että mun mielestä on tosi hyvä, että tässä matalalla kynnyksellä mennään näiden järjestöjen kanssa, koska he toimivat sitten eri puolilla kaupunkia ja ovat sitten tavoitettavissa myöskin siellä eri puolilla kaupunkia. Ja sitten tietysti tämä koronavuosi on aiheuttanut omat hankaluutensa tähän, että sinänsä oli hyvä, että niitä rahoja näytti olevan sitten myös mahdollista käyttää seuraavana vuonna. Ja
varmaan tämän keskustelun päätteeksi olemme kaikki sitä mieltä, että jokin pieni raportin parannus on paikallaan ja ei varmaankaan mitään tässä tapauksessa ole mahdollista mitään isoja mittaristoja tehdä, että jos jotakin pientä kyselyä esimerkiksi osallistuneille tehdään, niin sekin on hyvä asia. Ja sitten jos itse asettuu siihen asemaan, että lähtisi jostakin syystä tai joutuisi lähtemään toiseen maahan eikä osaisi kieltä sun muuta, niin tämähän on ihan todella upeaa toimintaa meille, meidän kotkalaisten järjestöiltä ja yhdistyksiltä ja muilta. Kiitos. Kiitos. Ja sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Pentti Välipakka, ole hyvä. Ihan tämmöinen lyhyt kuvio vaan tuossa, kun kuuntelin noita juttuja, että siellä perussuomalaiset puhuu miljoonista ja toisaalta taas toinen, eli Olli, puhuta siitä, että ei oikeastaan rahaa tarvita ollenkaan, että kyllä ne on sen verran viisaita, että ne kotiutuu, jotka kotiutuu. Ja kuitenkin kyllähän nyt on kysymys siitä, että me tuemme todellakin ihmisiä siitä, että he löytäisivät niin kuin paikkansa täältä, minne he ovat tulleet. Ja ne nyt ei puhuta miljoonista. Jos kun tämä kerran striimata, niin ehkä on hyvä myöskin sanoa sitten vähän näitä lukuja. Eli kysymys on noin 100 000 eurosta vuositasolla, joka tässä nyt on käsiteltävänä, ja siitäkin palautuksia oli noin 20 000. Ja mitä äsken juuri sanottiin, se siinä on hyvä puoli, että kun on ollut tämä korona-aika ja kaikkia ei ole pystytty suunnitelmiakaan toteuttamaan juuri näiden tämän tietynlaisen eristyksen vuoksi, niin niitä voidaan käyttää sitten myöskin tänä vuonna. Eli kaiken kaikkiaan erittäin tarpeellinen rahakuvio, eikä mitään miljoonaa. Kiitos. Kiitos. Keskustelu asiasta päättyy ja kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi loppuraportin vuoden 2020 kotoutumisen tukemisen avustusten käytöstä ja siellä Arolla toivomus merkitään sitten pöytäkirjaan. Näin pykälä on loppuun käsitelty. Sitten otamme käsittelyyn pykälän 35. Raportointisuunnittelijan vakanssin perustaminen, ja tässä on päätösesitys sivulla 28. Kaupunginvaltuusto hyväksyy raportointisuunnittelijan vakituisen työsuhteisen tehtävän perustamisen talousyksikköön 1.6.2021 alkaen. Keskustelu asiasta alkaa. Ja pykälä on loppuun käsitelty. Sitten otamme käsittelyyn pykälän 36, lainahakemus Kotkan asunnot Oy 2021. Ja tässä on päätösesitys sivulla 31. Valtuusto hyväksyy 2,5 miljoonan euron lainan myöntämisen Kotkan asunnot Oy:lle yllä olevan esittelyn ja ehtojen mukaisesti. Keskustelu asiasta alkaa. Päättyy. Pykälä on loppuun käsitelty. Otamme käsittelyyn pykälän 37, eroanomus luottamus tehtävistä Pajala Kauranen Tuija ja uusien jäsenten valinta. Ehdotus on sivulla 60. Kaupunginvaltuusto 1 myöntää Tuija Pajala Kauraselle eron kaupunkirakennelautakunnan jäsenyydestä sekä kaupunginhallituksen varajäsenyydestä sekä 2 nimeää kaupunkirakennelautakuntaan uuden jäsenen sekä kaupunginhallitukseen uuden varajäsenen.
keskustelu asiasta alkaa. Valtuutettu Riku Pirinen, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja. Sosten valtuustoryhmä puoltaa eron myöntämistä ja sitten esittää kaupunkirakennelautakunnan uudeksi jäseneksi nykyistä varajäsentä Reetta Puhakkaa. Ja näin ollen pitäisi valita uusi varajäsen ja esitetään, että Raija Keveri valittaisi Reetta Puhakalle varajäseneksi. Ja edelleen kaupunginhallituksen varajäseneksi esitetään Päivi Pirtilä. On toimittanut ennakkoon kirjallisesti. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Nyt ei tarvitse pelätä, en esitä mitään. Otan vaan hieman kantaa tähän juttuun. Me olen katsellut tätä tässä pitkin kautta, niin meillä myönnetään eroja aika helposti. Kuntalaki kuitenkin sanoo, että luottamustoimesta voi erota pätevästä syystä. Meillä on myönnetty eroja täällä henkilökohtaisista syistä. Sitä syytä ei ole sinänsä mitenkään avattu ja periaatteessa kuntalaki vähän niin kuin vaatisi sitä syyn avaamista niin, että se syy olisi pätevä, että valtuusto voisi sitä arvioida sitä syyn pätevyyttä. Että todennäköisestihan tässä on syynä se, että on tapahtunut loikkaus toiseen puolueeseen. Se voisi tietysti tuossa ilmoittaa, että se on se syy, mutta sitten se on eri asia, että onko se pätevä se syy. Mutta ei tästä sen enempää. Halusin vaan huomauttaa tässä välissä ja toivon, että seuraavalla kaudella seuraava valtuusto katsoo näitä vähän tarkemmin. Kiitos. Kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Kim Suores. Ole kiitos, hyvä. Puheenjohtaja. Haluan vain mainita, että Kekkonen on sikäli oikeassa, mutta ymmärtääkseni näin tulkitsen, niin henkilökohtainen syy on pätevä syy. Pätevä. Ei, mutta kiitoksia. Ei itse tässä valtuutossa aleta niitä henkilökohtaisia syitä ruotimaan, että mitä ne on. Näin, ja sitten keskustelu asiasta päättyy. Meillä on esitetty nyt Tuija Paila-Kaurasen eroa kaupunkilakien lautakunnan jäsenyydestä ja kaupunginhallituksen varajäsenyydestä, ja näin valtuusto myöntää nämä erot. Näin myönnetään, myönnetty, ja sitten nimetään täällä on kaupunkirakennelautakuntaan uudeksi jäseneksi Reetta Puhakka ja uudeksi varajäseneksi Raija Keveri ja kaupunginhallitukseen uudeksi varajäseneksi Päivi Pirtilä. Näin todetaan ja näin on heidät nimetty näihin luottamustehtäviin. Näin on pykälä loppuun käsitelty. Otamme käsittelyyn pykälän 38, Kymenlaakson kampuskiinteistöt Oy:n takaushakemus, ja tässä on päätösesitys sivulla 64. Kaupunginvaltuusto hyväksyy kaupunginhallituksen ehdotuksen, ja keskustelu asiasta. Siellä ensimmäinen puheenvuoropyyntö tähän pykälään on valtuutettu Kim Suores, ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Pahettelen, jos olen hengästynyt, teen juuri jumppaliikkeitä tässä samalla. Tähän olisin kysynyt vain taustaa niin, että onko nyt niin, että lisätakaus tai takauksen laajentuminen tulee siitä, että yhtiön toinen omistaja, eli Kouvola, on kieltäytynyt takaamasta sitä omaa osuuttaan, vai mistä tässä on kyse? Olisin tänne nyt halunnut tarkistaa. Osaatkohan kaupunginjohtaja antaa tähän vastauksen? Kiitos, puheenjohtaja. Ei suoranaisesti Kouvola ei ole kieltäytynyt, mutta Kouvola on omassa takaus
päätöksessään tehnyt sinne ehdon, joka ei sovellu sitten ammattikorkeakoululle. Eli Kouvolan kaupunginvaltuusto on kyllä takauksen hyväksynyt, mutta ehdolla, että Kouvolan kampuksella tulee olla saman mittainen ja saman pituinen ja samoilla purkamisehdoilla oleva vuokrasopimus kuin Kotkan uudella kampuksella. Ja ammattikorkeakoulu on lähtenyt siitä, että kampuksilla yleensä on vuokrasopimus, jossa on vuoden irtisanomisaika ja tätä linjaa ammattikorkeakoulu taas jatkaa, joten siinä mielessä Kouvolan kaupungin valtuuston takauspäätös ei ole pätevä. No näin olin ymmärtänytkin, että tämä olisi juuri siitä johtuva, olisin tämän vaan tarkistaa. Nyt kun kaupunginjohtajakin tämän asian varmisti, että asia on näin, niin mun mielestä totta kai täytyy hyväksyä, koska Kotkanpään kampusta ei tietenkään voi vaarantaa tai jättää tekemättä. Mutta tämä on nyt taas yksi niin kuin monista nauloista siihen yhteistyön arkkuun, mitä Kouvolasta aina siihen arkkuun lyödään. Että taas kerran sovitut asiat revitään auki ja pyritään ottamaan omaa etua ja kiristämään Kotkaa ja muita kuntia. Että tämä on aivan käsittämätöntä, että me ollaan vähän joka valtuuston kokouksessa jossain tilanteessa, missä meidän pitää sitten paikkailla näitä Kouvolan irtiottoja ja ottaa joko riskiä Kotkana tai sitten laittaa lisää rahaa tiskiin Kotkana, koska Kouvola ei niitä asioita hoida. Mutta eihän tälle minkään voi. Ei muuta. Kiitoksia. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, valtuutettu Vesa Levonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minua kiinnostaisi nyt vähän tässä se asia, että aiheuttaako tämä nyt jotain muita käytännön juttuja, mitä tämä niin kuin käytännössä tulee tarkoittaa muuta kuin sitä, että nyt Kotka takaa senkin osuuden, mikä piti Kouvolan taata. Että tuleeko tässä käytännössä nyt niin kuin tämän rahan suhteen jotain muutakin, tai sitten jotain muutakin kuin raha. Et mitä tämä niinku käytännössä, voisiko tätä nyt paremmin avata tuota noin, niin vai onko se sitten vaan tämmöinen pelkkä tavallaan muodollisuus, vaikka nyt se tavallaan se riski lasketaan enemmän Kotkanvuoraan. Kiitos. Haluanko kaupunginjohtaja selventää vielä tätä tilannetta? Kiitos puheenjohtaja. Tämä ei tarkoita mitään muuta kuin, että Kotkan kaupunki ottaa nytten takuvastuun koko kokonaisuudessaan sitä lainasta, että mitään muuta tarkoitusta tässä ei ole, eikä käytännössä niin kuin tapahdu mitään muuta. Kiitos. Ja sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Sami Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Kun pyysin puheenvuoroni tarkoituksena, niin oli vähän avata tätä asiaa, mutta kaupunginjohtaja sitä on nyt jo pyydettäessä avannut. Ehkä sen verran vielä totean, että kun kaupunginhallitus on tätä valmistellut tätä asiaa ja itse asiassa kaupunginvaltuustohan tästä jo kertaalleen päätti ja päätettiin nimenomaisesti sen mukaisesti, mitä oli yhdessä sovittu Kouvolan kanssa ja oli yhdessä neuvoteltu Kouvolan kanssa ja siinä mielessä on tietenkin valitettavaa, että tämä joudutaan nyt tuomaan uudestaan valtuustolle ja vielä vähän muuttuneessa muodossa, joka ei siis vastaa sitä, mitä yhdessä on Kouvolan kanssa neuvoteltu. Mutta kyllä kaupungin edun mukaista on nyt tämä kampuksen rakentamisen lainaosuus ottaa sitten itse kokonaisuudessaan taattavaksi, kun Kouvolan päätös, jonka he ovat valtuustossaan tehneet, on aiheuttanut eräänlaisen pattitilanteen. Ja muistutan, että kyllähän Kouvola tämän kampuksen rakentamisen rahoittamiseen osallistuu kuitenkin vielä sen pääomalainan muodossa, mikä on aiemmin sovittu. Kiitos. Kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro valtuutettu Juhani Pekkola, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. No, tietysti Kotkan pitää tämä taata ja kampus pitää rakentaa ihan siinä mitään, mutta mä tämän keskustelun sen verran haluaisin kommentoida, että tämä Kotkan ja Kouvolan välisen ongelman niin kuin on rakenteellinen, eikä se tule tästä poistumaan. Kyse on siitä, että kun väki vähenee, ikääntyy, rahat rupeaa loppumaan joka paikasta, niin aina tiukemmin pidetään kiinni näistä omista eduista, kun aikaisemmin jaettiin niin kuin kasvua, nyt jaetaan niukkuutta. Tarkoittaa sitä, että nämä nollasummapelit tulee vaan kiihtymään Kotkan ja Kouvolan välillä ja muidenkin alueiden välillä, että tässä Kotkan pitäisi tehdä semmoinen yleinen harkinta siitä, että kenen kanssa pyritään olemaan yhteistyötä ja minne ruvetaan suuntautumaan. Ja tämä ainoa
Suomessa oleva kasvukeskus on Helsinki ja Helsingin seutu, ja tätä yhteistyötä pitää ruveta suuntaamaan sinne Helsingin ja rannikon suuntaan, ja koska tämä ongelma tämän Kouvolan kanssa ei tule poistumaan. Että sit siihen pitäisi ottaa niin kuin kokonaisharkinta nyt tähän asiaan, niin kuin lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Kiitos. Kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Mia Holmberg. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on minusta taas sellainen asia, että niin kuin tässä on sanottu, että otetaan siihen tyylikäs kanta ja meillä on positiivinen meininki täällä ja hyvät ilmapiirit ja me pystytään kiihkottomasti nämä asiat viemään eteenpäin, vaikka se Kouvola löysikin kapuloita rattaisiin. Heillä on oma työskentelykin aivan toisella tasolla kuin meidän oma valtuustotyöskentely on saanut niin paljon kiitosta ja hyvää palautetta, mutta arvatkaa mitä on Kouvolassa, että ei ne tuolla toiminnalla niin saa sitä sisäistäkään yhteistyötä toimimaan, mutta me saadaan. No niin, kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro, valtuutettu Markku Saastamoinen. Ole hyvä. Joo, kiitos. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on jälleen yksi esimerkki semmoista harmillisesta toimintakulttuurista, joka tässä on päässyt nyt syntymään Kotka ja Kouvolan keskinäisissä asioissa. En tiedä, milloin näihin joku ratkaisu voidaan tehdä ja onko se helppo saada jotenkin takaisin raiteilleen tämä, että jokainen kumpikin vastaisi omista osuuksistaan, niin kuin historiassa on kuitenkin sovittu ja päässyt tekemään. Mutta tässä täytyy Kotkan näkökulmasta todeta, että meillähän nyt tässä tämän esittelytekstin pohjalta, hän on talousjohtaja, meidän talousjohtaja, joka tämän on laatinut ymmärtääkseni, ja täällä otetaan kantaa Kotkan näkökulmasta nyt niin kuin yleensä näissä isoissa raha-asioissa pitäisi talousjohtajan näkökulmaa olla, niin täällä on sanottu, että selkeästi sivulla 63, että Kotkan kaupungin tunnuslukujen perusteella voidaan todeta, että kaupungin lakisääteisten tehtävien hoitamisen tai talouden ei voida katsoa vaarantuvan yksittäiselle yhteisölle myönnetyn lainan takauksen johdosta. Tämä on meille huojentava kannanotto talousasiantuntijatoimesta ja minusta pidän hyvänä, että tällainen on täällä todettuna. Ja tämän päätösesityksen mukaan mennään eteenpäin, jotta saadaan asiat rullaamaan. Kiitos. Kiitos. Keskustelu asiasta päättyy ja valtuusto hyväksyy kaupunginhallituksen ehdotuksen ja pykälä on näin loppuun käsitelty. Sitten otamme käsittelyyn pykälän 39. Vastaus valtuustoaloitteeseen liikenteen työsuhdeetujen verovapauden hyödyntämisestä Kotkassa. Ja päätösesitys on sivulla 81 ja kuuluu, että valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi ja keskustelu asiasta alkaa. Siellä on ensimmäinen puheenvuoro, valtuutettu Juha Attenberg, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tämä asia on varmasti helpompi ratkaista kuin se edellinen, eli kiitän vastauksesta tähän valtuustoaloitteeseen, ja tässä oli kysymys tuosta liikenteen työsuhdeetujen verovapauden hyödyntämisestä Kotkassa. Eli valtiohan on myöntänyt nyt työsuhden liikkumiseen näitä erilaisia verohuojennuksia, ja nämä olisi hyvä ottaa käyttöön, ja tässä on tuotukin esille, että nyt ne tulee tuonne kestävän liikkumisen ohjelmaan mukaan myös nämä
työsuhdeetujen käyttö. Ja haluaisin sellaisen asian tässä tuoda esille vielä, että esimerkiksi polkupyöräilyssä, niin tässähän on noin 400 euron vuotuinen veroetu mahdollista hyödyntää halukkaille, ja tämähän tulee tämä koko etu käytännössä valtiolta, että hän ei välttämättä kunnan rahaa tarvi lainkaan käyttää. Ja toivottavasti nähdään syksyllä ensimmäiset innokkaat pyöräilijät, jotka hyödyntävät tätä veroetua. Kiitos. Kiitos. Keskustelu asiasta päättyy ja pykälä on loppuun käsitelty. Sitten otamme käsittelyyn pykälän 40, vastausvaltuusto aloitteeseen muovittomien kertakäyttöastioiden käyttöönotosta Kotkan kaupungin tarjoilussa. Ja tässä on päätösesitys sivulla 83. Valtuusto merkit C-vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Keskustelu asiasta alkaa. Siellä on ensimmäinen puheenvuoropyyntö. Valtuutettu Jari Elo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Sikäli tyytyväinen olen tähän vastaukseen, että kun kaupungin hallitus lisäsi tuon lisälauseen siihen, että edellytetään jatkossa Kotkan kaupungin kilpailu, että jos kertakäyttöastion hanke tulee yhtenä hankintakriteerinä olla astioiden 100-prosenttinen muovittomuus tälleen. Kiitos. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Joona Mielonen. Ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Joo, tosiaan se kaupungin hallituksen tekemä lisäys oli aika tärkeä, koska jos sitä lisäystä ei olisi tehty, niin tässä käytännössä olisi rikottu valtuustonkin tekemää päätöstä. Eli itse asiassa jo Kotka on hyväksynyt siirtymisensä muovittomiin pahvimukeihin jo joulukuussa 2018, jolloin se hyväksyi yksimielisesti, että Kotka siirtyy muovittomiin pahvimukeihin ja tekee suunnitelman muovijätteen vähentämiseksi toiminnassaan osana ekotukihenkilötoimintaa. Tällainen on siis hyväksytty silloin 2018. Se, miksi tälle asialle ei koskaan mitään tapahtunut, on sinällään nyt epärelevantti asian kannalta, koska tämä on nyt vihdoin etenemässä. Ja tosi hyvä, että nyt Jarin hyvä aloitteeseen on saatu vastaus. Ja tässä samassa kokouksessa, missä hyväksyttiin tämä edellinen lause, niin hyväksyttiin myös tämä metsokriteerit täyttävien metsien suojelu. Ja sitäkin edelleen odotetaan. Sitä on vieläkään toimeenpantu, ja tästä on 3 vuotta kohta aikaa. Ja sen osalta asiassa on myös edelleen päätöksenteon rattaista Juhani Pekkolan sitä taas talousarviokokouksen kokousta ennen tekemä aloite. Tässä on vähän niin kuin tällainen samantyyppinen keissi käsillä. Ja nämä molemmat siis vaan herättää uusia kysymyksiä tämän meidän aloitejärjestelmän toimivuuden ja prosessien toimivuuden osalta. Että miten voi olla, että valtuusto on hyväksynyt yksimielisesti, mutta sitten ei koskaan toimeenpannakaan. Niin tässä on kyllä nyt paljon tekemistä, ja toivottavasti tämä asia myöskin huomioidaan nyt, kun se meidän aloitejärjestelmä ollaan laittamassa uuteen uskoon. Uskoon, että saadaan se jouhevoitettua ja saadaan oikeasti myöskin sitten hallitus pystyy näppärästi jotenkin seuraamaan, että valtuuston tekemiä päätöksiä noudatetaan ja ne toimeenpannaan niin kuin valtuusto on päättänyt. Kiitos. Kiitos. Seuraava puheenvuoro valtuutettu Juhan Pardi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Joo, valtuutettu Mielonen piti tärkeän puheenvuoron, että strategiaa olisi noudatettava ja pyrittävä siihen muovittomuuteen. Ja sitten lisäksi, kun näitä kriteereitä asetetaan, niin on tosi hyvä, että kriteerit ovat objektiivisia. Ja kaikille samanlaisia. Eli pyritään tähän 100-prosenttiseen muovittomuuteen, että kyllähän me kaikki tiedämme, että olisi kiva, jos tilaus tulee kotoa niin sanotusti, mutta kriteerit on kuitenkin oltava objektiiviset ja kaikille samat. Kiitos. Kiitos. Keskustelu asiasta päättyy ja pykälä on loppuun käsitelty. Näin meillä on esityslistan pykälät kaikki käsitelty ja
Sitten siirrymme valtuustoaloitteisiin. Sieltä nyt minulla on sellainen käsitys, että ainakin kaksi valtuustoaloitetta on tänne tullut, niin onko siellä puheenvuoro pyynnyt sitten sitä mukaan. Siellä on nyt Romppasen Pirjo ensimmäinen puheenvuoropyyntö. Ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Aloite koskettaa lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja elinvoimaisuuden turvaamista. Korona on heikentänyt perheiden hyvinvointia ja voimavaroja. Jo ennestään huolestuttavalla tasolla olevat lasten ja nuorten oireilut, mielenterveys ja tunnehäiriöt sekä niiden seuraamukset tulevat asiantuntijoiden mukaan lisääntymään. Kotka tuskin välttyy tältä. Myös perhe- ja lapsityön resurssoinnin riittävyys Kotkassa puhuttaa ja huolestuttaa kuntalaisia. Vaikka Kotka ulkoisti sote-palvelut Kymsotelle vuonna 2019, silti kaupungilla on suuri vastuu kuntalaisten kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista ja elinvoimasta. Kaupunki voi toiminnallaan ja päätöksenteollaan vaikuttaa ennaltaehkäisevästi lasten ja nuorten lisääntyvään pahoinvointiin ja siitä johtuviin negatiivisiin ilmiöihin, kuten kiusaaminen, väkivalta, rikollisuus, riippuvuudet, syrjäytyminen ynnä monet muut vastaavat. Päätöksentekoa meillä tulee ohjaamaan ja vahvistamaan lapsivaikutusten arviointi. Kotkassa tehdään, se on tunnettua, eri verkostojen yhteistyönä tavoitteellista ja tuloksellista työtä, mutta resurssivaje sekä mahdollinen monien toimijoiden epävarmuus puuttua havaitsemiinsa ongelmiin saattavat kuitenkin heikentää toimenpiteiden riittävyyttä. Seuraavat toimenpideehdotukset rakentavat kivijalkaa lapsiystävälliselle kunnalle ja perheiden tilaa koskevan tutkimuksen tuomille tuloksia. Tuloksille. Me allekirjoittaneet minun lisäkseni 11 muuta henkilöä esitämme, että kaupunki nimeää perhe- ja lapsityön koordinaattorin monitahoisten verkostojen toimintaa ja tuloksellisuutta koordinoimaan. Organisoi yhdessä eri toimijoiden kanssa varhaisen puuttumisen valmennusprojekteja lasten ja nuorten parissa toimiville. Ja tässä tarkoitetaan omia sekä sitten eri harrasteyhdistyksiä ja urheiluseuroja ja ylipäänsä kolmannen sektorin toimijoita. Lisäksi kaupunki organisoi yhdessä Kymsoten kanssa myönteistä kasvatusta, tunneosaamista ja vanhemmuutta vahvistavia valmennusprojekteja lasten vanhemmille. Kokoaa ja valmentaa yhdessä Kymsoten kanssa vapaaehtoisia ja kokemusosaajia lisäresurssiksi akuutteihin tarpeisiin ja julkista organisaatiota matalamman kynnyksen avun saantiin ja tarjoamiseen. Eikä ole paha tilanne, jos kaupunkilaisetkin tietäisi, miten toimia. Eli ehdotus on vielä, että kaupunki ohjeistaa kuntalaisia, miten heidän tulee ongelmia havaitessaan menetellä. Kiitoksia. Kiitos. Ja aloite lähetetään kaupunginhallituksen vastattavaksi. Seuraava puheenvuoro. Valtuutettu Vesa Levonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minulla on tässä valtuustoaloite tapahtumakeskushankkeesta. On laadittava tuori riskianalyysi pikaisesti. Kotkan kantasataman ollaan rakentamassa tapahtumakeskus Tampin kampuksen lisäksi. Ja asia on nyt tarjouskilpailun jälkeen niin sanotussa hankintalakiin perustuvassa suorahankintamenettelystä. Hankkeet on sidottu tietyllä tavalla toisiinsa, mikä tekee tapahtumakeskushankkeen pysäyttämisen hankalaksi, vaikka rakentamisen kustannukset tulisivat nousemaan joillakin miljoonilla euroilla. Tapahtumakeskuksen rahoitus ja kustannusarvio on ollut sitä 23-24 miljoonan euroa suuruusluokkaa ilman yrityskeskuksen tiloja, mitä valtuustossa on myös aikaisemmin sitovasti päätetty, eikä kantasatamaa rakennetta hotellista ole kuulunut vähän aikaan yhtään mitään. Ne, jotka pyörsivät aiemmat kantasataman kehittämisestä, pitivät elintärkeänä tapahtumakeskuksen menestymisen kannalta uuden hotellin saamista Kotkaan, ovat olleet tyystin hiljaa,
eikä uutta tietoa siitä, miten mahdollinen hotellihanke edistyy, ole meille valtuutetuille vielä kerrottu. Epäilyt hotellin saamisesta on kuitenkin näissä nykyisissä olosuhteissa vain kasvaneet, ja myös riskit hankkeen onnistumiset koronan vuoksi ovat entisestään lisääntyneet. Tilanne tapahtumia viihdealalla on kokonaisuutta ajatellen suorastaan katastrofaalinen koronapandemian vuoksi, mutta usko tapahtumakeskuksen kaltaisen yritystoiminnan tulevaisuuteen on joillakin kova, huolimatta siitä, ettei kenelläkään ole mitään tietoa siitä, miten kauan tämä nykyinen tilanne tulee vielä jatkumaan ja onko keskuksen menestymiselle realistisia mahdollisuuksia. Tässä tilanteessa Kotkan tulee laatia tapahtumakeskushankkeesta tuore riskianalyysi niin pian kuin mahdollista, ennen kuin valtuusto joutuu käsittelemään asiaa uudelleen ja hankkeelle mahdollisesti myönnetään yhtään euroa lisää. Riskianalyysissä selvitetään muun muassa sitä, kuinka pitkäksi aikaa tapahtuma- ja viihdeala tulee todennäköisesti olemaan koronapandemian vuoksi lamaannuksissa ja millainen vaara on olemassa siihen, että tapahtumakeskuksen käyttö jää vuosiksi eteenpäin hyvin olemattomaksi. Kotka ei tarvitse yhtään uusia seiniä lisää, joille ei olisikaan käyttöä, mutta niiden pystyssä pitäminen maksaa hunajaa. Tämä siitäkin huolimatta, vaikka tietyt tahot halusivat tapahtumakeskuksen loppujen lopuksi sen takia, että muutoin SAMKin kampusta ei olisikaan rakennettu kantasatamaan. Kotkan kaupunginvaltuutettu ja kansalaispuolueen valtuustoryhmän puheenjohtajana, ja sitten tässä on lisäksi hän allekirjoittanut Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu Antti Hyyrynen. Kiitos. Kiitos, ja aloite lähdetään kaupunginhallituksen vastattavaksi. Kiitos, ja seuraava puheenvuoro. Valtuutettu Antti Hyyryläinen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloitteen otsikko on sulkemiskorvauksen piirissä oleville yrityksille suunnatun välirahoituslainan käyttöönoton selvittäminen. Ja referoin nyt ihan lyhyesti vaan, mistä tässä on kysymys. Eli pari viikkoa sitten maan hallitus on antanut eduskunnan lakiesityksen tällaisesta sulkemiskorvauksesta, jolla tuettaisiin yrityksiä, jotka on kärsinyt tästä koronapandemian aiheuttamista suluista, ja kuten nyt vaikka kahvilat, ravintolat, kuntosalit. Ja nyt sitten vähän aikaa sitten kuultiin, että Pyhtää on päättänyt tarjota tällaisille sulkemiskorvaukseen oikeutetuille yrityksille tällaisia korottomia pienlainoja, joilla siis tuettaisiin näitä yrityksiä niiden niin kuin kriittisissä kiireellisissä kuluissa. Ja tämän valtuustoaloitteen idea on siis se, että me esitämme, että kaupunginhallitus ryhtyy välittömästi toimiin selvittääkseen tällaisten vastaavanlaisten pienlainajärjestelyjen toteuttamismahdollisuuden myös täällä Kotkassa. Ja tarkoituksena olisi, että saataisiin tämä päätöksentekoon jo toukokuussa, eli valmisteltaisiin tämän kuun aikana. Ja allekirjoittajina tässä on kaikkien Kotkan valtuustoryhmien puheenjohtaja. Kiitos. Kiitos. Tämäkin aloite lähetetään kaupunginhallituksen vastattavaksi. Kiitos. Nyt on kaikki aloitteetkin käyty läpi ja näin totean, että kokous on päättynyt. Kiitos kaikille osallistumisesta, aktiivisesta osallistumisesta tähän kokoukseen ja näin kokous on päättynyt. Kiitos. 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 Moikka. Kiitos. Kiitos. Hei.